Hei, mulla on Erika Kuusijärvi täällä haastattelussa. Ja Meriteijolla ollaan. Ja katsotaanpas, mitä me kaikkea me saadaan tässä aikaan. Are you listening? Joo, nyt on Erikakin kuvissa tässä mukana ja sulla on tässä takana iso liuta kypäriä, teillä on myynnissä laskettelukypäriä. Joo, nyt on tässä, uudet alkaa käydä jo vähän väkiä. Okei, joo, näköjään tyhjiä tankoja on jo. Minäkin ostin sieltä tänä aamuna yhdet kypärät ja oli oikein hyvä. Mennään sitten eteenpäin, mitäs teillä täällä jatkossa sitten onkaan, niin täällä on teidän vuokraamosukset. Vuokraamosta kaikki sukset on myynnissä ja huollon jälkeen kaikki on valmiina lähtöön. Hyvä, ja tässä teillä just tehdään noi siteet monoihin ja niin edelleen asiakkaalle sitten. Ja on eri kokoisia, on pienten lasten juttuja ja sitten on näitä lautoja täällä myöskin. Lautoja löytyy kaiken kokoisille ja ikäisille. Kyllä, ja uusia ja käytettyjä sekä että. Joo, mennään sitten eteenpäin. Siellä on välinehuolto ja tässä on yksi piste, jossa tehdään noita suksihuoltoja kanssa ja siellä on kypärät sitten vielä. Sitten mennään tuonne vuokraamon puolelle. Eli täällä meillä on nämä monot ja löytyy kaiken kokoisia monoja ja kaiken ikäisille ja kokoisille ja kaiken tasoisille lasten. Kyllä, joo, olen huomannut sen ja sitten ne on tuolla kuivumassa. Kuvaa muistaisi noin soljet laittaa, kaikki ei muista. Ja sitten täällä on niitä uusia. Tässä on ihan uusia välineitä, lautoja ja suksia. Ja maksimissaan muutaman kerran testattu on kaikki välineet. Myös ihan kyllä. Muovit päällä löytyy, ihan tupo-uutta. Aivan, kyllä. Ihan oikein paketeissa ja kaikkea löytyy. Ja murtsikkasuksia. Ja murtsikkasuksia myöskin, joo. Sen mä huomasin ylhäältä. Siellä on vielä osa tossa ja siellä on munkin sukset vielä odottamassa autoon pääsyä. Hei Erika, oikein paljon kiitoksia sulle ja YouTubessa nähdään. Kiitoksia ja palataan asiaan. Kiitos. Kiitos, moi.